Hopeasomman yhteydessä hiihdetty poikien 16-vuotiaiden SM-kilpailu, palkintojen jako. Suomen mestaruus, pronssia, Kasper Kuorinki, Äänekosken Huima. Suomen mestaruus, mitalit, ojentaa Hiihtoliiton liittovaltuuston puheenjohtaja Arto Tolonen. Toinen ja hopea, Kalle Tossavainen, Äänekosken Huima. Suomen mestari Topias Vuorela, IF Minken. Neljäs Elmeri Helander, Visa Ski Team Kemi. Palkinnot ojentaa Lahden hiihtoseuran varapuheenjohtaja Erkki Raita. Viides Aapo Väliharju, Espoon hiihtoseura. Kuudes Valtteri Kinnunen, Ski Jyväskylä. Seitsemäs Juho Koskinen, Hollolan urheilijat 46. Kahdeksas Lauri Kortejärvi, Porko Akilles. Yhdeksäs Onnimäiseli, Lahden hiihtoseura. Kymmenentenä Konsta Juutinen, Ristijärven Pyry. Yhdestoista Väinö Haara, Pakilan veto. 12 samasta seurasta Väinö Länsiluoto. 13 Konsta Salminen, Keuruun kisailijat. 14 Joona Soini, Espoon hiihtoseura. 15 Otto Konttinen, Leppävirran Viri. Ja jaetulla sijalla Eetu Juola, Oulun hiihtoseura. 17 Henri Mikael Kaari, Joensuun Kataja. 18 Christopher Höglund, IF Sippo Varjarna. 19 Elias Ruokostenpohja, Ski Jyväskylä. Ja 20 Veikka Huuskonen, Rantasalmen urheilija. Ja aplodit vielä tämän päivän 8 kilometrin raskaan lenkin hienosti suorittaneille kilpailijoille. Kaikki siis 20 parhaan joukossa ja päivän ykkönen Topias Vuorela, IF Minken, 42 sekuntia nopeampi kuin kakkoseksi sijoittunut Kalle Tossavainen ja 48 sekuntia kertyi sitten eroa kolmanneksi sijoittuneeseen Kasper Kuorinkiin.